Hei vaan ja tervetuloa taas näiden Komotyö kohti monikulttuurista työyhteisöä koulutusvideoiden pariin. Tällä kertaa me käsittelemme erilaisia virtuaalisia ja teknologisia ratkaisuja perehdytyksen tukena. Tällaiset ratkaisut on suuresti lisääntynyt lähivuosina ja niiden avulla voidaankin helpottaa perehdytystä silloin, kun suomen kielen taito on heikko. Eli niillä teknologisilla apuvälineillä se perehdytys sitten tehostuu. Tiesitkö, että 40% siitä henkilöstön vaihtuvuudesta tapahtuu työsuhteen ensimmäisen 6 kuukauden aikana? Ja koska tähän uuden henkilön palkkaamiseen ja perehdytykseen vaatii sieltä työpaikalta paljon resursseja, niin se kannattaakin tehdä kunnolla, ettei se uusi työntekijä sitten lähde sieltä ja se työ mene hukkaan, mitä on tehty. Ulkomaalaistaustaisen perehdytyksessä se yhteisen kielen puuttuminen on haaste. Tätä haastetta on mahdollista madaltaa ja aitaa ylittää monilla teknologisilla apuvälineillä. On myös tärkeää, että se kielen oppiminen ei pääty siinä vaiheessa, kun se työpaikka on sitten löytynyt, vaan sitä tapahtuu siellä työssä joka päivä työkavereiden kanssa. Tällä videolla me esitellään teille 3 materiaaleja. Johanna Hemminki, Elias Robotin perustaja ja toimitusjohtaja, kertoo, millaisia on nämä Eliaksen tarjoamat robotiikkaa ja tekoälyä hyödyntävät oppimissovellukset ovat ja miten tämä Eliaksen kielen oppimissovellus voi auttaa yrityksiä työpaikkaperehdytyksessä. Sitten Kateriina Eskelinen, joka on myyntipäällikkö tuolla Seppo-yrityksessä, niin hän esittelee tämän Seppon työkaluja. Seppo on helppokäyttöinen oppimis- ja hyötypelisovellus, ja sen avulla voi sitten rakentaa vaikkapa sen oman yrityksen perehdytysohjelman mobiiliympäristöön. Ja silloin jokainen uusi työntekijä voi sitten edetä siinä omalla puhelimellaan sen perehdytysprosessia omaan tahtiinsa. Ja sitten 3. videona meillä tässä paketissa on vuonna 2022 päättyneen VR Fast Track-hankkeen esittelyvideo. Sen kautta voit sitten taas perehtyä tämmöisellä virtuaalilaseilla tai tietokoneella katsottaviin 360-kuvausta hyödyntäviin perehdytysmateriaaleihin hoiva-, ravintola- ja puhdistuspalvelualalla. Virtuaalitodellisuus on helppo, turvallinen ja matalan kynnyksen ympäristö harjoitella esimerkiksi jotain asiaa ennen kuin alkaa sitä tehdä käytännössä asiakkaiden kanssa. Kaikkien teknologiaa hyödyntävien ratkaisujen tekeminen vaatii toki aikaa ja rahallistakin panosta. Mutta kun ne on kerran tehty, ne on hyödynnettävissä lukuisissa perehdytysprosesseissa. Muista myös, että teknologia ei korvaa ihmisen panosta perehdytysprosessissa kokonaisuudessaan. Itse en ainakaan haluaisi työllistyä sellaiseen yritykseen, jossa koko perehdytysprosessi, jossa mä olen siinä vaan vuorovaikutuksessa sen mobiiliaplikaation kanssa, enkä näe ihmisiä enkä voi jutella heidän kanssaan siitä perehdyksestä ja yrityksestä lainkaan. Teknologia kuitenkin auttaa ja tukee perehdysprosessin etenemistä sekä varmistaa, että kaikki asiat tulee hoidetuksi ja ymmärretyiksi. Maahanmuuttajan perehdytyksessä se teknologia ja tekoälyn avulla niitä perehdytyksen dokumentteja on helppo kääntää sen perehdytettävän omalle äidinkielelle tai sitten selkokielelle. Sen avulla voi myös visualisoida perehdytettäviä asioita, mikä helpottaa sitten taas ymmärtämistä. Teknologian tarkoitus ei ole missään nimessä korvata kokonaan kasvokkain tapahtuvaa perehdytystä, vaan nimenomaan toimia apuvälineenä ja helpottaa ihmisten työtaakkaa. Hei, mun nimi on Johanna Hemminki ja olen Elias Robotin perustaja ja toimitusjohtaja. Me kehitetään robotiikkaa ja tekoälyyn perustuvia oppimissovelluksia, yhtenä esimerkkinä Elias Robot kielen oppimissovellus. Ja sen lisäksi me autetaan oppilaitoksia, organisaatioita integroimaan robotit ja tekoäly
opetukseen ja ohjaukseen pedagogisesti järkevällä tavalla. Ja tässä puheenvuorossa mä puhun aiheesta robotiikka ja tekoäly työpaikkaperehdytyksen tukena. Ja tarkoitus on käsitellä perehdytystä erityisesti kielen ja kielitietoisuuden näkökulmasta. Tosiaan yrityksestä vielä sen verran, että Elias Robot viralliselta nimeltä Utelias Technologies on perustettu vuonna 2018 ja on muun muassa vuonna 2021 valittu Best in Class eurooppalaiseksi etäopetusratkaisuksi. Mennään itse aiheeseen. Niin kuin me kaikki tiedetään, niin ollaan Suomessa tosi haastavassa tilanteessa työvoiman riittävyyden suhteen ja sen takia kaikkien osaamista tarvitaan. Kaikkien osaaminen pitää saada esille riippumatta siitä, että vaikka se kielitaito olisi vielä vähäinen. Ja siksi mä ajattelen, että tarvitaan tulevaisuudessa enemmän tapoja oppia kieltä myös siellä työpaikalla. Ettei niin, että se tarvittava kielitaito hankitaan ennen töihin pääsyä, vaan että sitten sitä pystyisi jatkamaan sitä oppimista jo työssä. Ja tarvitaan myös enemmän tapoja ohjata ihmisiä, työntekijöitä kielitietoisesti, myös sit ihan siellä työelämässä. Ja tässä esityksessä tosiaan kerron, miten tekoäly ja robotit ja Elias Robot vois auttaa tukemaan työpaikan kielitietoisuutta ja tehdä työpaikkaperehdytyksestä tehokkaampaa ja inklusiivisempaa. Elias Robot on sovellus, joka auttaa eri-ikäisiä ihmisiä oppimaan kielen puhumista, esimerkiksi vahvistamaan ammatillisen kielen ja työelämän kielen osaamista. Mulla on itsellä opettajatausta, on yli 15 vuotta toiminut suomen kielen opettajana ja äidinkielen opettajana ja myös ollut sellaisia ryhmiä opettamassa, joilla on paljon ollut työelämäjaksoja, harjoittelujaksoja työelämässä ja huomannut siellä käytännössä, että työelämän vaatimukset on joskus hyvin erilaiset sitten taas kuin semmoisen niin koulutuksen ja opiskelun vaatimukset. Elias Robot toimii sillä tavalla, että siellä on erilaisia vuorovaikutteisia harjoituksia, joilla se tukee sekä sanaston, erilaisten vuorovaikutustilanteiden tai vaikkapa työelämätaitojen oppimista. Eliasta voi käyttää sekä mobiililaitteilla tai tietokoneilla tai sitten sen sovelluksen voi yhdistää tuommoiseen pieneen humanoidirobottiin, jolloin se harjoittelu on sitten vielä vuorovaikutteisempaa. Ja tosiaan Elias huomioi myös tuon oppijan lähtötason, ja myös tuo harjoitusten sisältö on räätälöitävissä. Niin kuin noista kuvistakin näkee, niin tämä kommunikaatio tapahtuu puhumalla. Eli Eliaksen kanssa puhutaan, ja se on nimenomaan siihen puhumisen harjoitteluun tarkoitettu. Ja se mahdollistaa sen, että myös sellaiset oppijat, joiden luku- ja kirjoitustaito on vaikka heikko tai et ei ole niin kuin kirjallinen ihminen, niin sitten sen Eliaksen kanssa oppiminen on saavutettavampaa. Ja tämä on tosiaan se meidän ajatus Elias Robotin taustalla. Puhumaan oppii vaan puhumalla. Elias-sovelluksesta löytyy valmis oppituntikirjasto. Siellä on muun muassa aika paljon ammatillista kieltä, työelämän kieltä, erilaisista kielenkäyttötilanteista ja ammatillisista vuorovaikutustilanteista. Että jos katsotaan niin vaikka asiakaspalvelu, missä pitää tietynlaisia fraaseja harjoitella, osata sanoa, jos on joku haastava tilanne, että millä tavalla se asiakkaan kanssa ratkaistaan. Sitä voi harjoitella Eliaksen kanssa. Lähihoitajan työn vuorovaikutustilanteet tai ylipäätänsä hoitoalalla, millaista on ammatillinen vuorovaikutus. Täällä on muistaakseni esimerkkejä, niin siellä on ikäihmisten hoitoon liittyen, että jos on vaikka muistisairas asiakas, että millä tavalla hänet kohdataan oikealla tavalla erilaisissa tilanteissa. Ja sitten lisäksi näiden ammatillisten ja työelämän sisältöjen lisäksi niin on tietysti ihan perus suomen kielen suullisia harjoituksia tasoille
A1.3, A2.1, A2.2. Ja näitä on tosiaan sitten mahdollista myös itse muokata ja tehdä lisää. Ja näiden niin kuin idea on se, että jos miettii sitä tuon perehdytyksen näkökulmasta, niin tämä, että voi yksilöllisesti sit harjoitella omalla tasolla, niin se tukee jatkuvaa oppimista, että voi siellä työssä ollessakin kieltä harjoitella tai työn ohessa. Sitten näiden kielipainotteisten sisältöjen lisäksi löytyy työelämään liittyviä yleisiä sisältöjä, esimerkiksi työelämän säännöistä, kahvitauko keskusteluista, mikä on niin kuin tosi tärkeä juttu. Ja näiden materiaalien avulla työntekijä voi harjoitella näitä työpaikan vuorovaikutustilanteita ja myös oppia niitä tärkeitä työelämän ja työpaikan sääntöjä. Mä näytän ihan, että miltä tuo Elias Robot-sovellus nyt näyttää. Tässä on tämmöinen oppijan näkymä ja siellä on paljon saavutettavuutta helpottavia ominaisuuksia. Tässä on havainnollistamisen tukena, että tietysti siellä on se puhe ja puhumiseen ja puhekäyttöliittymään tämä sovellus perustuu, mutta siellä on lisäksi tukena tekstiä, eli sinne voi lisätä fraaseja, yksittäisiä sanoja, voi lisätä videoita. Ja sitten jos meillä on fyysinen robotti käytössä, niin myös sen robotin eleitä. Eli robotti voi näyttää ihan konkreettisesti, osoittaa vaikka, että tuonne suuntaan tai tuonne, että näyttää käsille ja ilmeillä asioita. Ohjekielen voi valita itse. Tässä on nyt kohdekieli suomi ja ohjekieli suomi, mutta se ohjekieli voisi olla joku muukin kieli, se voisi olla vaikka arabia tai se voisi olla englanti tai ranska tai mikä vaan. Lisäksi tuon robotin puhenopeutta voi muuttaa käyttäjälle sopivaksi. Ja tuossa näkyy nyt esimerkki tämmöisestä harjoituksesta. Siellä harjoitellaan sanastoa. Tässä on työelämän sanastoa, ruokatauko ja sitten siellä voi tulla fraaseja. Ja lopuksi on keskusteluharjoitus, missä keskustellaan tästä työelämäaiheesta ja työelämän sääntöihin liittyvästä aiheesta. Näiden valmiiden sisältöjen lisäksi Elias Robot-sovelluksesta löytyy editori, jonka avulla sisältöjä voi muokata tai sitten voi tehdä itse kokonaan uusia. Siellä on käytössä valmiita elementtejä, esimerkiksi tämmöisiä terminologia, sanastoharjoituksia, videoita, tietovisoja, keskusteluja, eli tällaisia erilaisia palasia, joista voi koota sellaisen perehdytysmateriaalin kuin haluaa. Ja tämä on semmoinen, että tässä ei tarvitse itse osata mitään ohjelmoida. Käyttö on helppoa, että niitä palasia liitetään yhteen ja sitten se on käyttövalmis. Sitten me ollaan tänä keväänä, nyt tuossa huhtikuussa julkaistu uusi tekoälypohjainen editori, ja se tekee tästä materiaalin luomisesta vieläkin helpompaa. Taustalla on sama kielimalli kuin tässä paljon esillä olleessa ChatGPT:ssä. Ja se toimii sillä tavalla, että Eliakselle annetaan, ensinnäkin sieltä valitaan tietysti kieli, otetaan suomen kieli, ja sitten sille annetaan aihe. Ja sitten se generoi sanaston ja keskusteluharjoituksen automaattisesti. Elias Robot mahdollistaa myös kehittymisen ja kielitaidon arvioinnin, jotta se oppiminen olisi mahdollisimman tehokasta ja kohdennettua, ja sitten voisi keskittyä kehittämään niitä taitoja, mitä eniten tarvitsee. Tässä tulee jokaisen harjoittelusession jälkeen tämä käyttäjä saa palautteet. Sieltä tulee tuommoinen pikapalaute ja sitten siellä on admin-näkymä, mistä voidaan seurata sitä edistymistä vielä tarkemmin. Ja sitten meillä on lisäksi kehitteillä tekoälypohjainen kielitaidon arviointityökalu. Tässä käytetään myös, tässä on generatiivinen kielimalli taustalla ja se on rakennettu niin, että se kielimalli ymmärtää eurooppalaisen viitekehyksen taitotasoja. Eli Eliaksen kanssa keskustellaan, se esittää kysymyksiä, joihin käyttäjä vastailee ja harjoittelun päätteeksi se analysoi ne vastaukset ja sitten antaa arvion kielitaitotasosta. Esimerkiksi, että kielitaitotasosi on A2.2. Ja tämä auttaa ennen kaikkea sitä oppijaa niin kuin huomaamaan sitä omaa kehitystä. Ja myös ehkä sitten niin kuin kiinnittää
kiinnittää huomiota johonkin muuhun kuin pelkästään niin kuin siihen kieleen siellä työpaikalla. Eli saa tavallaan jotain todistetta, että minä osaan. Ja sitten kanssa tämmöisiä uusia, no tässä on itse asiassa vielä siitä kielitaidon arvioinnista, että miten se toimii. Eli se lähtee siitä, että kerrotaan kuvasta, siellä on yksinkertaisia tilanteita, arkipäiväisiä tilanteita. Ja jos siitä kuvasta osaa kertoa sillä tavalla, että se tekoäly arvioi, että kielitaito on vähintään A2.1, niin se etenee vähän vaativampiin keskusteluaiheisiin. Ja lopuksi siellä on ihan tämmöinen vapaa keskustelu, tekoälypohjainen keskustelu, jonka jälkeen se antaa palautteen. Ja sitten jos se huomaa, että nyt kielitaitoa ei vielä kovin paljon ole, niin se ei niin kiusaa sen enempää, vaan sitten se antaa kannustavan palautteen siitä, että mitä käyttäjä osaa ja mitä kannattaa harjoitella enemmän. No sitten tämmöinen uusi avaus, mikä niin tähän perehdytysteemaan liittyy tosi läheisesti, eli selkokieli. Selkokieli on yksi tosi konkreettinen keino kehittää kielitietoista perehdytystä, myös kielitietoista opetusta. Mutta jos mietitään selkokielistämistä normaalisti, niin siinä on hirvittävän iso työ. Se sitoo tosi paljon ihmisresurssia ja se ei ole mitenkään helppoa se selkokielisen materiaalin luominen, vaan pitää olla selvillä niistä selkokielen käytännöistä, että millaista se selkokieli oikeasti on. Ja tässä on nyt myös tekoälypohjainen ratkaisu. Tähän voidaan liittää teksti. Täällä on nyt esimerkki Euroviisuista ja täällä vasemmalla näkyy toi suoraan Hesarista kopioitu teksti ja sitten tuohon oikealle yhden napin painalluksella siitä tulee selkoistettu versio. Siellä suurimmaksi osaksi sieltä osaa jo niin kuin löytää noita helpompia ilmauksia, mutta toki tämäkin työkalu vielä kehittyy tuosta entisestään. Että se tosiaan muokkaa, niin kuin etsii tuot vaikeat rakenteet, vaikeat sanat, lyhentää lauseita ja niin edelleen. No sitten vielä, miten Elias-robotin ja näiden työkalujen avulla voidaan niin kuin ohjata tai toteuttaa tämmöinen räätälöity kielitietoinen ohjaus, perehdytys. Niin siellä olisi tollainen, tuossa vasemmalla näkyy nyt niitä erilaisia keinoja. Et mietitään, että on työpaikkakohtaiset sanasto- ja keskusteluharjoitukset, jotka on räätälöity johonkin tiettyyn työtehtävään, tiettyyn työpaikkaan. Eli voidaan harjoitella työhön liittyviä ammattitermejä, käsitteitä, lyhenteitä, erilaisten asiakastilanteiden keskusteluskeemoja. Sitten voidaan lisätä työelämätaitojen harjoituksia, työpaikan säännöt, työsuhteeseen liittyvät asiat. Ja sitten myös tätä tekoälykielimallia voidaan räätälöidä, että ei pelkästään näitä niin kuin, tavallaan opetustuokioita. Ja tämän kielimallin pystyy räätälöimään vaikkapa virtuaaliseksi työpaikkaohjaajaksi, joka voi ohjata työtehtävissä ja työhön liittyvissä tavoitteissa. Eli sille opetetaan ne sen tietyn työpaikan ja kerrotaan sille, että olet työpaikkaohjaaja ja nyt tehtäväsi on opastaa näissä ja näissä asioissa. Ja sitten se osaa tälleen keskustelupohjaisesti ohjata eteenpäin. Sitten on tuo kielitaidon arviointi, jolla saadaan niin kuin lisää tietoa siitä, että mitä kannattaa jatkossa kehittää ja mahdollistetaan se, että voi kehittää sitä oppimistaan myös siellä työn ohessa. Ja sitten tämä selkokielityökalu, eli perehdytysmateriaalin selkostaminen tekoälyn avulla. Eli hyvin tämmöisiä konkreettisia keinoja on tarjolla. Vielä muutama sana tuosta Elias-robotista ja millä tavalla näitä Elias-robotin käyttöä ja tuloksia on tutkittu. Eli tähän mennessä tehty yli 20 erilaista tutkimusta, laajempia tutkimusprojekteja sekä aika paljon pro-gradu-töitä. Ja Tampereen yliopiston toteuttamassa 4 kuukauden kenttätutkimuksessa havaittiin, että ne Eliaksen niin kuin suurimmat hyödyt oli ne,
että se motivoi kielen puhumista ja sitten myöskin lisäsi sitä vieraan kielen puhumista. Eli kun Elias oli käytössä, niin sitten se kielen oppiminen sai vauhtia sen kautta, että siihen kielen harjoitteluun oli mahdollisuus ja sitten se lisäsi motivaatiota. Et monestihan sitten, jos mietitään, että työpaikalla voi olla vaikea pysyä tai rauhassa jotenkin harjoitella suomen kieltä, koska pelkää, että hidastaa sitä, niin kuin muiden työtä, jos kyselee paljon tai haluaa harjoitella kieltä. Et sekin on yksi sellainen näkökohta, että robotti- tai puhekäyttöliittymä voi tuoda aikaa ja mahdollisuuksia siihen harjoitteluun enemmän. Tekoäly ja robotit tarjoavat tosiaan monenlaisia työkaluja, konkreettisia työkaluja sekä kielen oppimiseen, kielitaidon tukemiseen työpaikalla ja tosiaan voi niin kuin huomioida paremmin myös työntekijöiden erilaisia kielitaustoja ja sitten sitä, että millaisia oppimistarpeita kenelläkin on. Mun puolesta kiitos ja täällä näkyy yhteystiedot, jos kiinnostut ja haluat kuulla lisää Elias-robotista, niin tässä on sähköpostiosoite info@eliasrobot.com ja lisää tietoa myös meidän nettisivuilta www.eliasrobot.com. Hei kaikille, mun nimi on Katerina Eskelinen ja mä toimin myyntipäällikkönä täällä Seppolla. No, mun rooli on aika selkeä, eli tarjotaan Seppoa yrityksille, organisaatioille, eri toimijoille ja on myöskin sen verran ehkä mun taustalta, että on myöskin Seppon entinen asiakas, eli mulla on monivuotinen Seppo-historia itselläni. Mutta mennäänpä katsomaan, mikä tämä meidän Seppo on ja mitä sillä voidaan tehdä. Seppo on siis ihan pähkinänkuoressa tällainen helppokäyttöinen työkalu, jolla voi tehdä itse kuka tahansa omia oppimis- ja hyötypelejä. Ja just nimenomaan tämä pedagogiikka on edellä, eli näillä peleillä on aina tarkoitus vaikka oppia jotain uutta tai vaikuttaa ihmisten asenteisiin, heidän toimintatapoihin ja niin poispäin. Ja miten tämä Seppo toimii, kuten tästä kuvasta huomaatte, niin meillä on Seppossa 2 puolta. Toisella puolella on peliohjaaja, eli henkilö, joka pystyy itse luomaan sen pelin, pystyy hyödyntämään vaikka olemassa olevia materiaaleja siinä eri muodoissa. Ehkä vähän samalla tavalla, kuten tehdään näitä PowerPoint-esityksiä, niin voidaan ottaa omat tekstit, omat matskut, pistetään ne Seppoon, paketoidaan peliksi ja sitten voidaan jakaa pelaajille. Toisella puolella meillä on nämä pelaajat, jotka siis pääsevät peliin ja sitten vaikka oppivat jotain uutta sitä kautta. Mitäs tässä meidän Seppossa on erikoista tai mitä voisi ehkä nostaa tässä tämän aiheen ympärillä, niin varsinkin kun puhutaan perehdytyksestä, monikulttuurisen perehdytyksen toteuttamisesta, niin tässä ehkä on ihan kiva se, että voidaan just niin kuin hyödyntää sitä digitaalista teknologiaa samalla olla siinä aktiivisesti siinä toimintaympäristössä. Eli me pystytään samalla vaikka oppimaan uutta sen pelin kautta ja yhtä aikaa olla siinä oikeassa ympäristössä vaikka oikeiden työkavereiden kanssa tai soveltaa jotain, mitä me olemme juuri sen pelin kautta oppineet ja olla siinä työtehtävässä. Mitä se myöskin mahdollistaa on se, että me nimenomaan niin kuin tällä tavalla halutaan antaa sille oppijalle aktiivisen roolin. Eli me emme passiivisesti kaada tietoa päälle, vaan he itse sen pelin vaikka hoksauttavat jotain asioita. Peleissä voidaan hyödyntää erilaisia tarinoita, narratiiveja, eli sitä kautta vaikka tuoda lähemmäksi jotain teemoja, herättää tunteita ja luovuutta ja visuaalisella tavallakin tai audiovisuaalisella tavallakin tuoda erilaisia asioita esille. Eli tosi monipuolisesti. Mitä tämä myöskin mahdollistaa on se, että
henkilöt voivat vaikka tehdä tehtäviä yhdessä, me voidaan ideoida, olla vuorovaikutuksessa muiden kanssa ja toki tämä kaikki myöskin lisää sitä yhteisöllisyyttä, yhteistä fiilistä ja sen työyhteisön kehittämistä, kun asiat tehdään yhdessä. Tämä myöskin mahdollistaa sitä, että me voidaan pelien kautta toki kerätä kaikenlaista dataa, hiljaistakin tietoa siitä työpaikasta henkilöiltä, eli pelaajat voivat, kun suorittavat niitä tehtäviä, niin kaikki heidän vastaukset eri muodossa pysyvät siinä Seppossa ja me voidaan aina niihin palata, analysoida niitä, käyttää näitä materiaaleja vaikka organisaation kehittämisessä tai muussa toiminnassa. Ja mitä ehkä tästä tulee kohta ilmi, niin tämä Seppo on erittäin monipuolinen työkalu, eli sitä voi käyttää laidasta laitaan eri teemoissa, eri teemojen käsittelyssä, eri toiminnassa. Jos kyse on vaikka jostain tiimipäivästä tai lyhyestä tai pitkästä koulutuksesta, niin aina niitä juttuja voi kyllä Seppoon laittaa. Sitten jos mennään vähän enemmän tähän pelillisyyteen ja pelillistämiseen ja mitä se ylipäätään tarkoittaa tai minkälaisia hyötyjä se tuo vaikka siihen monikulttuuriseen perehdytykseen, niin pelillistäminen sinänsä ei ole mitään uutta, että me jokainen varmaan meidän arjessa törmätään aika lailla päivittäin. Jos teillä on bonuskortti, jota te käytätte kaupassa, niin se on kyllä aika sellainen perinteinen pelillistämisen esimerkki markkinoinnissa, eli kerätään pisteet, saavutetaan asiakastasot, saadaan vaikka palkintoja kaupan päälle tai jotain alennusmalleja, eli siitä on meille jotain hyötyä ja nimenomaan niin kuin nämä peleistä tutut elementit, jotka ovat osana sitä oikeaa tekemistä, niin ne motivoi ja sitouttaa meidät siihen, että me taas tullaan siihen samaan kauppaan uudestaan ja ostetaan sieltä vaikka lisää tavaraa. Eli näitä voidaan myöskin samalla tavalla hyödyntää siinä työelämässäkin, vaikka perehdytyksessä. Ja tässä on just esitelty ne asiat, mitä se sitten, millä tavalla me vaikutetaan sitten siihen joko porukkaan tai yhteen henkilöön. Eli ehkä sellaiset suurimmat hyödyt, mitä tämä tulee, on just nimenomaan se motivaatio ja sitouttaminen. Eli se motivaatio tulee sisältä, se sitoutuminen kasvaa, eli mä haluan tehdä tämän, mä haluan jatkaa tämän asian tekemisessä, koska se on kivaa, miellyttävää ja se jollain tavalla on jopa utelias, että mitä seuraavaksi tulee tapahtumaan tai minkälaisia hyötyjä mulle tulee sitten tästä. Jos tuosta monikulttuurisuudesta puhutaan, niin siihen liittyy ehkä sellaisia asioita, että me voidaan tosi helposti tuoda esille sellaisia erityyppisiä kulttuurisia aspekteja, jotka olisi muuten ehkä vaikea tuoda vaikka jonkun PowerPointin kautta läpi. Me voidaan vaikka asettaa ihmisiä eri rooleihin tai toisen ihmisen kenkiin niin sanotusti ja laittamaan niitä miettimään asioita eri perspektiivistä. Mitä myös pelillisyys ja pelit ylipäätään mahdollistavat on myöskin se, että tämä sosiaalinen vuorovaikutus voidaan tehdä helpommaksi, miellyttävämmäksi ja luoda myöskin samalla sellaisen ehkä turvallisen ilmapiirin siihen teeman ympärille, koska pelit just niin kuin sitä luovat ja se on ehkä helpompi sitten mennä tai heittäytyä johonkin asiaan mukaan, jos voidaan sanoa, että no, tämä on nyt vain peli ja kun tämä asia on tehty, niin me voidaan vaikka yrittää uudestaan. Eli kaikenlaisia tämän tyyppisiä hyötyjä tästä on ja ehkä vielä jos mennään lyhyesti siihen, että mihin kaiken Seppoa voi käyttää. Se on erittäin monipuolinen työkalu, kuten sanoin jo, ja tässä on ehkä jotain sellaisia klassisia esimerkkejä, miten meidän asiakkaat ovat sitä
hyödyntäneet. Eli kaikenlaiset koulutukset, mentoroinnit, valmennukset, eli aina kun halutaan opettaa ihmisille jotain uutta, mutta emme halua tehdä sitä niin kuin tällä perinteisellä, ehkä vähän tylsällä tavalla. Lisäksi Seppo-pelejä voi tehdä vaikka rekrytointiin, perehdyttämiseen, kaikenlaisiin vaikka koulutuksiin, kuten turvallisuuskoulutukseen, myöskin koko organisaation kehittämisen tueksi. Eli on tehty tällaisia strategian implementointipelejä tai strategian lanseeraukseen liittyviä pelejä, tämmöisiä muutosjohtamisprosesseihin liittyviä pelejä ja toki kaikenlaiset tapahtumat, työpajat, virkistyspäivät ja myöskin asiakkaiden kanssa käytetään Seppo-pelejä jonkun verran. Miten Seppo käytännössä toimii, jos me mennään vielä lyhyesti siihen, että millä tavalla sitä voi käyttää ja mitä kaikkea sillä voi tehdä. Niin tässä näkyy nyt 3 eri peliä. Meillä on siis lähtökohtaisesti Seppo-pelejä pelataan pelilaudoilla ja peliohjaaja voi itse valita 3 eri pelilautatyypistä. Tässä näkyy nyt tällainen kuva, eli ihan tämmöinen perinteinen mikä tahansa kuvatiedosto, mitä halutaan pelilautana käyttää. Toisessa keskellä näkyy tällainen 360-kuva, eli se on sitten vähän semmoinen graafis tai ehkä 3D-maisempi, joka paremmin ehkä simuloi tai kuvailla jotain tiettyä paikkaa tai ympäristöä. Ja kolmantena meillä on se tällainen ihan perinteinen digitaalinen kartta, joka sitten toimii sellaisina peleinä, jotka pelataan ulkona ja joissa on sitten tehtävät lukittu siihen GPS-sijaintiin. Mitä sitten tapahtuu? Sitten lähdetään tekemään ihan oma peli. Eli ensin voidaan pelille keksiä vaikka joku tarina, intro tai pelisäännöt. Eli voidaan kertoa pelaajille etukäteen, että mitä tässä pelissä on nyt tarkoitus tehdä, mitä tulee tapahtumaan. Jos pelissä on mukana tarina, niin toki siinä voidaan kuvailla, että mikä se juttu on. Seuraavaksi lisätään pelitehtäviä. Niitä on useampi eri tyyppi, eli just tällaiset perinteiset valintaruutu, yhdistetään pareja, jotka sopii yhteen ja niin poispäin. Siinä on myöskin yksi semmoinen luova tehtävä, joka mahdollistaa pelaajille vastaamaan myöskin vaikka videonauhoitteilla, ääninauhoitteilla tai lähettämällä valokuvia. Ja sitten kun tämäkin on valmis ja peliasetukset ovat sellaisina kun me halutaan niitä, niin lähdetään vaan kutsumaan pelaajia peliin ja pelataan. Nyt mä voisin vähän näyttää vielä lyhyesti, että miltä tämä Seppo näyttää ihan oikeasti. Eli tässä on yksi esimerkkipeli, tällainen perehdytyspeli. Eli kuten näkyy, niin meillä on tällainen pelilauta. Täältä pääsemme vielä kurkkaamaan peliasetuksiin, eli teknisesti tapahtuu niin, että mä voin antaa pelille oman nimen, valitsen tästä sen oikean tai sopivan pelilautatyypin, lisään sen tiedoston tai kuvan, jonka haluan pelilaudaksi asettaa ja sen jälkeen täällä vielä katselen, että minkälaiset peliasetukset olisivat just tälle mun pelille sopivat. Eli mulla on täällä valittu tämmöinen haarauttaminen, joka näkyy tuossa kohdassa. Eli kun mä halusin, että tehtävistä muodostetaan tällainen polku ja yhdessä kohdassa mä halusin haarauttaa, että sen mukaan kun pelaaja vastaa vaikka A:n, niin hän pääsee tonne. Kun vastataan B, niin hän pääsee suorittamaan taas eri tehtävän. Sitten jos mennään vielä kurkistamaan tuohon vähän niitä erityyppisiä pelilautoja, niin tässä nyt näkyy tämä toinen pelilautatyyppi, eli 360 kuva. Ja kuten näkyy, niin se on vähän erityyppinen ja tällä voi nimenomaan hyvin
simuloida niitä paikkoja. Tässä pelissä meillä on käytössä myös pelitasoja, eli yksi sellainen asetus, jonka kautta voidaan peleihin lisätä useampi pelitaso. Tässä on ideana se, että kun pelaaja on suorittanut näitä ensimmäisiä tehtäviä ensimmäisessä pelitasossa, niin sen jälkeen pääsee tällaisen salaisen oven kautta jatkamaan seuraavan paikkaan, eli vaikka tänne. Ja täällä sitten odottaa lisää tehtäviä ja uusia haasteita, uusia seikkailuja. Kolmas peli, mitä mulla täällä on auki, niin on tämä live-karttapeli. Eli tämä käytännössä tarkoittaa sitä, että tehtäviä lukitaan GPS-sijaintiin ja henkilön pitää tai pelaajan pitää sitten tulla oikeasti tuohon paikkaan, missä se tehtävä on sijoitettu, jotta hän pystyy avaamaan sen ja suorittamaan sen. Eli voisi ajatella, että tämä on vähän niin kuin tämmöinen Pokemon Go-tyyppinen peli, jolloin voidaan rakentaa ulkona tämmöisiä rasteja ja pelaajat sitten käyvät niitä läpi tämän pelin avulla. Tämä peli on siis tämmöinen perehdytyspeli, joka tehtiin lontoolaiseen huvipuistoon, eli heillä perehdytetään työntekijöitä myös tällä tavalla. Eli kuten näkyy, niin pelejä voi olla monenlaisia, erinäköisiä, eri pituisia. Voi olla oikein hifisteltyjä pelejä, jos halutaan panostaa ja tehdä sellaisia sisältöjä ja materiaaleja niihin, vaikka jotain videomatskuja, tai kuvia, kaikenlaista semmoista ylimääräistä, mitä tekee sen pelaajakokemuksen vielä niin kuin kivemmäksi ja vaikuttavammaksi, mutta toki tällä voi tehdä erittäin helppojakin ja semmoisia niin kuin voisi sanoa jopa tylsiäkin pelejä, jos ei innostu tai jos ei ole aikaa ja kiinnostusta panostamaan tuohon. Tässä on tämä Seppo-peli, Seppo-työpöytä vielä viimeisenä, niin täältä sitten ohjataan, hallitaan kaikki omat pelit. Voidaan myöskin tehdä tällaisia yhteisiä pelikirjastoja, jos siinä organisaatiossa on vaikka useampi peliohjaaja, joka niitä pelejä tekee. Meillä on myöskin valmiina olevia pelipohjia, jotka voi ihan vain sellaisina hyödyntää, jos vaikka kaipaa sellaisen asiakaspalvelukoulutuspelin, niin täältä voi vain ladata ja pääsee käyttämään sen pelin ihan sellaisenaan. Sitä voi toki myöskin muokata ihan omiin tarpeisiin, että mikään peli ei ole niin kuin ikinä sellaisena, että näin se on ja sitä ei voi enää ikinä muuttaa, vaan tämä on mun mielestä Seppossa myöskin tosi hyvä ja hyödyllistä, että niitä pelejä voi aina jatkokehittää ja aina päivittää, kun siihen on tarvetta. Jos me nyt vielä katsotaan, että mitä meillä on tarjolla teille, niin Seppo-lisenssi on meidän päätuote, eli silloin pääsette käyttämään meidän Seppo-alustaa, tekemään itse niitä pelejä. Jos tuntuu siltä, että ei ole aikaa tai on liian hankalaa, niin meidän tiimi voi toki auttaa, eli meillä on tarjolla myöskin konsultointipalveluita ja koulutuksia Seppo-käyttäjille. Lisäksi tarjoamme tällaista white label-asetusta, eli sillä pystymme asettamaan teidän omia logoja, brändi-ilmettä meidän alustaan, eli siitä tulee ihan niin sanotusti teidän oman näköinen. Ja viimeisenä tarjoamme myös integrointimahdollisuuksia, eli jos teillä on käytössä joku toinen, vaikka LMS, oppimisalusta, HR-järjestelmä, niin pystytään Seppon integroimaan myöskin siihen, eli ne 2 tai muutama järjestelmä toimii sitten kimpassa. Eli näin lyhyesti meidän Sepposta. Jos on mitä tahansa
kysymyksiä tai haluatte lisätietoja, niin toki minun voi olla yhteydessä, niin täältä löytyy mun yhteystiedot ja mielelläni kerron lisää ja kuulen, mitä teillä olisi kehitettävää. Kiitos. VR Fast Track osaamisen tunnistamisen kautta työelämään on Haaga-Helia ammattikorkeakoulun ja Turun ammattikorkeakoulun yhteinen hanke, jossa on kehitetty erilaisia VR-materiaaleja maahanmuuttajien osaamisen tunnistamiseksi ja työllistymisen tueksi. Virtuaaliympäristöihin tehtyjen materiaalien lisäksi hankkeessa on kehitetty osaamisen tunnistamista VR-ympäristössä, järjestetty työllistymistä tukevia koulutuksia sekä kokeiltu nopean työllistämisen poolityökokeilua. Virtuaalitodellisuuteen on tehty muun muassa hygieniapassikoulutusta, perehdytystä suurtalouskeittiöön, vuorovaikutustilanteisiin liittyvää koulutusta vanhusten hoiva-asumiseen sekä siivousalan koulutusta. Hoiva, puhdistuspalvelu ja ravintola-ala ovat valikoituneet mukaan yhteistyössä työvoimaviranomaisten ja maahanmuuttajien osaamiskeskuksen kanssa. Lisäksi materiaaleja on kehitetty yleisten työelämävalmiuksien harjoitteluun. Siinä muun muassa harjoitellaan työhaastattelua. Virtuaalimateriaaleja on kehitetty yhteistyössä yritysten ja maahanmuuttajia kouluttavien oppilaitosten kanssa. Mukana ovat olleet muun muassa Attendo, Mehiläinen, Cleantime, Arkea ja Kesko sekä oppilaitoksista Turun ammatti-instituutti, Turun taitovalmennus Oy ja Turun kristillinen opisto. Materiaaleja on järjestämissämme koulutustilaisuuksissa testannut kaiken kaikkiaan yli 100 maahanmuuttajaa. Saamamme palaute on ollut erittäin myönteistä. Virtuaalilasien käyttö opitaan nopeasti. Virtuaalilasit helpottavat oppimista, koska oppimiskokemus on intensiivinen. Ja siihen ei liity ulkopuolisia häiriötekijöitä. Virtuaalitodellisuudessa oppiminen tapahtuu monikanavaisesti ja mukana on sekä nähtyä, kuultua että luettua oppimateriaalia, jolloin ymmärtäminen on helpompaa, vaikka kielitaito on heikko. Maahanmuuttajien näkökulmasta kokemuksen saaminen suomalaisista työympäristöistä on ollut myös erittäin tärkeää. Eri kulttuuritaustoista tulevilla ei ole samanlaista kulttuurista osaamista suomalaisista työympäristöistä. Esimerkiksi suomalaisen ravintola-alan hygieniasäädökset voivat olla huomattavasti tiukempia kuin kotimaassa. Lisätietoja hankkeesta löydät nettisivuiltamme www.vrfasttrack.fi.